kun en mä oikein tiedä. Oli kello jo aika paljon, me Tarjan kanssa paljussa. Kun meitä hätytetään pois, että saavat setot rauhassa. Sellaista keskinäistä aikaa, istua kahden lämmössä. Me ei tiedetä mitä siellä tapahtuu, mutta kiire oli piirroseelle. Niin me lähdimme tästä kävelemään, törmää alaspäin. Sano Ronkainen, että onko sinne matkaa kuinka paljon. Päästimme Auliksen pihaan, oli piha kolattu. Pitäähän piha saada puhtaaksi, kun tietää, on vieraita tulossa. Kerroin kyllä Tarjalle, mitä vastassa on Homer Simpson. On huuli pitkällä oleva, naatunut poikamies. No pääsimme sisään sinne, ja Tarja rohkeasti kysyi paljonko nuo sukset maksaa, vai tarvitsa niitä ensi viikolla. Siihen ei Aulis osannut sanoa julta eikä jaata. Ne on 220 maksanut ja kilometri kiihdetty. En tiedä mikä tulokseen kotisuuksista, mutta Kari sai luopua niistä. Kävin Kalajoella kuorma-autollaan. En tiedä miten siinä kävi, vaihdettiinko valokuvat suksiin vai miten, mutta mäelle tultiin. Meillä oli tarkoitus laulaa karaokea, mutta Ronkainen oli ottanut 3 kaatumiset tulla välillä. Mutta me 3 lauletaan ja 1 hyvää yötä. Ihana. Sä keksit